That. Hacía bien para arriba. Ja sit kunnon asetelma, koska nyt olette lähes sinne bileisiin. Ja bileisiin tullaan ojaa. Ihmetelkää vähän. All right! Oh, yeah, yeah. Ei kamera niinku mimmien silmät. Miks me vähän? Tässä isona osana, kiitos kaikille. Todellakin. Iso kiitos. Ihan uskomattoman pitkä jakso, että kiitos siitä. Tää ei ole helppoa. Hyvin vedetty. Hei. Kiitos. Kiitos. Ei tullut.